Autikkokenttä on tyhjää, tilaa on paljon, saa vähän miinottaa. Älä nyt ainakaan syötä, älä nyt ainakaan syötä. Ja Tessala tekee työtä käskettyä. Ei se varmaan kannatakaan syöttää, jos sulla on tommoset tassut! Tämä on yksittäinen, siis taitavin yksittäinen pelaaja, mitä mä oon Mestiksessä nähnyt. En mä tiedä, onko se aina pelkästään hyvässä, mutta on tota nyt aivan ihana seurata. Ja nyt se olisi menossa, jos joku vaan näkisi. No siellähän se jälleen hurjastelee. Okei. Okay. On se aikamoinen seppä! Etkä sä tuu sillä viululla vielä! Nyt on vähän semmonen taas sitten. Leevi Tessala pyörittelee koko keuruun. Painaa kiekon peltiin lähes seisovilta jalonta. Ja kaivaa tuuletuspussista ihan perusviulun. Asia kunnossa. Mä näin ton kesällä jo Donna edessä, että mitä tuolla äijällä tuo temppupussissa on. Mä voin kertoa, että siellä on aika paljon muutakin. Niistä ei TV-lähetyksissä puhuta. On se! Poikkeuksellisen hieno. Viulu ja pikku pusut vielä sinne katsomaan. Leivi Tessala on itse asiassa vähän sellainen pelaaja, että hän voisi laittaa